teidän ruoka taas. Sitten avataan kaikki paketista. Kyllä. No, katso. Se on näytä hyvältä. No, paistetaan uunessa kanan marinoitu koipireisse. Onko selvä? Pilkoo kaikki sipulia. Hyvä, nyt pilkoo 3 kappale sipuli pieneksi. Sitten laitetaan kanan. Nyt laitetaan kaikki saman asian. No, kato. Utravista kastike ensin. Meillä on chili. Se on niin spicy. Ja sojakastike. Me käytämme Mamacita's Toyo Calamansi. No. Filippiiniltä. Kyllä. Hyvä. No. Huhhuh. No, hyvä. No niin. Nyt on valmiin. No, laitetaan uuni käteen 100 asteeseen. No, hyvä. Onko se puhas? Se on puhas varmaan. Kato, se on hyvä. Se on parempi. Huhhuh. No. No niin, nyt. Nyt. Kyllä. Laita takaisin. Joo. No niin. Sitten odotetaan. Kyllä. 1 tunti. Joo, kyllä. 1 tunti. No, katsotaan uuden tunnin jälkeen. Yami. Nami. No, näytä hyvältä. Se on kypsä. Onko niin? Taitaa olla. Joo, taitaa olla. Hyvä! Melkein. Nyt No niin. syömään. Onko ruoka-aika? Kyllä. Hyvä. Onko se hyvä? On hyvä. Okei. Ja virta pois. Hoho.